Terve. Kesä on vierähtänyt elokuun 10. päivään. Mä lähdin kattoo Vätsäriä. Täältä on näkynyt sen verran hienoa videoa, että kiinnostaa nuo kaikki, varsinkin Routasenkudun putoukset ja kosket. Aikaa olisi 6,5 päivää ja Semekurtasta lähdin. Kattoo millainen nyt tulee tästä reisusta sitten. Aikataulu ei välttämättä ole mikään tiukka, että mulla on yksi varapäivä tai jos hyvin käy, niin toinenkin siinä. Maasto on vähän semmoinen arvotus, mutta näyttää toistaiseksi hyvin helpolta. Kartassa lukee, että Venetie. Maastossa se näyttää tällaiselta, eli parhaat päivänsä nähnyt aikoja sitten. Nyt aika pysähtynyt olo. Tiesin, että täällä on tarkkaa suunnistettava ja tiesin kanssa, että sadetta tulee iltapäiväksi ja se sade pisti vähän hosumaan. Eli lähdin polkua pitkin ja ajattelin, että antaa mennä ja sen verran olisi tietysti pitänyt katsoa, että se on oikea polku. Ei sitten ollut, minkä huomasin kyllä. Lähdin sitten etsimään oikeeta, mutta ihan vasta vähän ennen tätä Sollomusjärven kämppää, niin löysin sen ja sain itteni takas kartalle, että pari tuntia olin sillä lailla semieksyksissä. Mutta ei tämä reissu sen takia pilalle mennyt kuitenkaan, että jos mä sinne Routasenkuruun ehdin, niin kyllä se siellä pysyy. Alkuperäinen suunnitelma oli jäädä tähän yöksi. Sitten kun mä olin tuolla parkkipaikalla muutaman tunnin etuajassa, niin mä ajattelin, että mä kävelen tästä saman tien vähän pitemmälle. Sitten toi mettäseikkailu tekinyt sen, että tässä meni aikaa. Ja sitten toi sade tietysti kans sen, että ehkä mä nyt sitten jään tähän. Sitten pääsee matka jatkuu. Mitään ei näköjään jäänyt muuta kuin joku bussin sulki ja pannaan roskikseen seuraavassa tauossa. Kello alkaakin lähestyä jo 11. Pari melojaa tuolla järvellä näkyy, mutta eipä niillä ole mikään kiire tänne päin. Muuten on saanut yksinään kulkea. Tää näytti kartassa pahemmaltakin. Tää alkaa vielä sataa.
Tässä varmaan saappaa varsin riittää. Toi silta on vähän pehmeän näköinen ja siinä on sen verran syvää, että jos se pettää, niin sit kastuu sukat. Tää on nyt tämmöstä sadekuuron taklittamää päivää. Sitä tulee näköjään ihan vähän väliä. Saa tapella tän sadetakin kanssa pois ja päälle. 15 astetta lämmintä, eli vähän liian lämmin kulkee. Mut onneksi ei oo itikkaa, muuta kuin ihan tollain nimellisesti. Tämä savotta on kyllä hyvä kantaa, mutta tätä käytännöllisyydessä tämä on kyllä aika luokattoman huono. No nyt. Unohtui aamulla laittaa ruoka likoamaan, niin nyt se voi tehdä. Tämmönen niitty. Pari poroa kattelee tuolla. Tää iso puu tässä keskellä. Tää havu näyttää olevan jonkunlainen lehtikuusi. Muistan ennen lukeneenikin tästä, että täällä on tämmönen hassu. En olekaan ennen näin syvällä erämaassa törmännyt liikennemerkkiin. Ajo sallittu vain luvalla. Moottorikelkan kuva. Se sammahti, sen verran loiskahti ylittää. Mutta muusia tulee. En ole vielä kattonut kelloa, mutta se on vähän liian paljon. Tuntuu vähän siltä.
alun perin ajattelin, että tuossa Järvenpään niityn kohdalla voisin syönyt, mutta siinä ei oikein ollut mitään vesipaikkaa. Ja tässä taas ilmeisesti tässä mun selän takana on lähde. Näyttää vähän, että tulisi semmoisesta paikkaa. Siinä on taas semmoinen annos, että tämä rupeaa tuntuu jo työnteolta, kun tän syö. Toinen täysmittainen päivä on sitten käyntiin käynnistymässä tässä. Tuli nukuttua peräti 11 tuntia.
eilinen päivä oli aika rankka. Lihakset oli illalla ihan jäykkiä ja jumissa. Nyt teki vielä vähän, että katsotaan kuinka tämä nyt lähtee käyntiin. Lähdin tuota järven päästä kohti Kolmosen järveä itäänpäin ja ihan pikkusen aikaisemmin jäin tähän leiriin, kun näytti, että tommoset teltan mittaiset tasaiset paikat alkoi olla aika kortilla. Semmoset kivien koristelemat mäntykankaat muuttui sit pikkuhiljaa tommoseksi täysmittaiseksi kivirakaksi, jota oli rinteet täynnä ja pientä ylös-alas mäkeä koko aika. Järveltä toiselle pystyi suunnistamaan kyllä aika helposti, kun välimatkat oli ihan semmoista vaan pari sataa metriä. Yöllä sateli jonkun verran. Itse asiassa heti sen jälkeen, kun mä olin päässyt telttaan sisällä, niin vartti sen jälkeen rupesi tulemaan ja sitä kesti aika kauan. Ja sitten tuuli ilty kanssa, se rupesi paukuttaa ja näköjään sitten yksi teltta kiila lähtenyt irti, mutta eipä toi nyt hirveästi haitannut tuota nukkumista eikä olemista muutenkaan. Tätä mä vähän just pelkäsin, että tää oli tää ainoa kiila, mitä mä en oikein saanut kunnolla ja tuuli sattui semmosesta suunnasta. Tuuli lisäksi kääntyi semmonen 90 astetta yön. Tuossa Ylängöllä kävi melkoinen tuuli. Oli pakko kaivaa hanskat ja kaulaliina esiin. Nyt sitten kun laskeudutaan taas alavampia seutuja kohti, niin tuuli ei osu niin pahasti ja pikemminkin tää kuumuus alkaa haittaamaan. Nyt on toinen kokonainen päivä saatu iltaan. Kahden aikaa pysähdyin syömään ja sen jälkeen alkoi sataa ja sitä jatkui sitten oikeastaan koko illan. Viimeinen tunti kun tähän kävelin, niin Hirvasjärven länsipäähän niin oli satamatta. Sitten sain teltan pystyyn ja rupesin puhaltaan makualustaan ilmaan, niin sitten alkoi sataa uudestaan ja sitä on tullut nyt sitten tähän asti.
Ja telttapaikat on tietysti kiven alla, niin kuin arvaakin tämmöisessä maisemassa. Ja tääkin on nyt tuossa 5 metrin päässä purosta, joka kohisee enemmän tai vähemmän. Ja sitten toi sade vielä ropisee kattoon, että saa nyt nähdä, miten tässä on nukuttua. Mutta hienoja paikkoja ei niin hirveästi itse asiassa ollut, mutta toi sadekin tietysti latisti vähän tunnelmaa. Periaatteessa se on sellainen kesäinen sade, joka sulkee sisäänsä ja pysäyttää. Mutta se kova tuuli, onneksi myötänne, niin pisti jatkamaan matkaa. Et kyllä mä oon pysynyt aikataulussa ja huomenna mun olisi tarkoitus sitten päästä tuonne Routasen kuruun asti ja kääntyä sieltä sitten takaisin. Mutta nyt ei muuta kuin hyvää yötä. Aamukahvit sai tänään juoda oikein mukavassa säässä. Yöllinen sade oli hellittänyt ja aurinko päästä. Illalla lämpömittari näytti 6-8, kun mä menin nukkumaan, mutta kylmää ei ollut. Ensin ja muuten toi nukkuminen oli just niin huono kuin mä ajattelin. Paikka ei ollut ollenkaan niin tasainen, mitä se näytti. Ja sitten toi kosken pauhu tossa, niin kyllä se piti edellä vähän väliä. Tuuli tyyntyi nyt sen verran kokonaan, että se on pistettävä vaan teepaita silleen. Muuten tulee hiki.
taas lähelle 3 ennen kuin mä pääsin syömään. Alun perin piti olla tässä ihan yötäkin, mutta musta tuntuu, että tässä ei ole niin hirveän hyvä telttapaikka, niin mä jatkan varmaan vielä pari tuntia eteenpäin sit, kun mä syön. Mä oon tässä Kalatonjärven itäpäässä ja pohjoisen puolella on vähän tummaa pilveä, mutta tänään ei ole satanut vielä kertaakaan. Routasen kurun voisi sanoa alkavan tästä jostain. Tästä mä nyt sitten lähden pohjoiseen päin ja sitten takas länteen. Kolmen sateisen päivän jälkeen sanoisin, että kannatti tulla. Tuossa on vielä toi putous, mikä lähtee tosta. Toi on 180 metriä toi Kalatonjärvi ja sitten seuraava on 140 metriä. Tässä on lyhyellä matkalla 40 metriä pudotusta ja sitten on varmaan puolet tässä 100 metrin matkalla. Olipahan vaikuttavan näköinen paikka. Mistään ei voisi päätellä, että tässä 50 metriä mun selän takana on yksi Suomen näyttävimpiä putouksia. Mä oon kuullut, että Routasen kurun eteläpäässä on hyvä, hieno putous. Mutta ilmeisesti epätietoisuutta on siitä, että mistä se Routasen kuru alkaa, kun en mä tästä oikein kuvia nähnyt. Et jos liikutte täällä päin, niin kannattaa käydä katsomassa. Kalatonjärven itäpäästä parisataa metriä. Ja kannattaa kulkea molemmin puolin puroa ja varovasti, koska innostuneille toi on hengenvaarallinen paikka.
Sitten on 4 aamu maastossa saatu valmiiksi. Ja vihdoinkin tuli nätti sää. Ei se eilenkään sitten ollut satamatta, vaan se alkoi sataa sitten. Tosin ihan sillä olemattomasti, mutta teltta oli jo kasassa ja taas sitä makuualustaa piti saada täytettyä. Se olisi ulkona paljon helpompaa kuin tuommoisessa ahtaassa teltassa. Siinä tuli nyt vähän semmoinen puolen tunnin odottelu sitten. Mutta ennen 11 pääsin nukkumaan ja nyt sitten ennen 11 pääsen liikkeelle. Vähän etuajassa. Routasen kurua pohjoiseen päin. Eikä taaskaan ole ainakaan mitään isompaa jäänyt.
sitten taas tulee jättiä noissa muusia ja jauhelihaa. Tänään on nähty lisää hienoja koskia. Kaksi lisää eilisten lisäksi. Neljä kaiken kaikkiaan tällä reissulla ja kaksi keskimmäistä mä oon nähnyt ennenkin kuvissa. Mutta toi ensimmäinen ja viimeinen, niin, mitkä oli ne hienoimmat, niin niitä en muista nähneeni. Matka on jo hirveästi joutunut sen takia, kun tuli liikuttua siellä ilman rinkkaa tietysti, kun oli niin jyrkkiä paikkoja ja etittiin kuvakulmia ja siinä meni aikaa. Mutta nyt mä oon menossa tonne alemman Porijärven suuntaan. Niin pitkälle missään nimessä tänään ehdi, mutta suunta on ainakin nyt se. Täytyy katsoa sitten joku sopiva leiripaikka sitten, kun ilta rupeaa olemaan viimeistään siinä 8-9 aikoihin, niin sen jälkeen on pakko alkaa hiljentää. Näyttää tulevan retken kylmin yö. Vähän päälle 6+ tällä hetkellä. Tulevina öinä taisi olla joku ennuste 4:ään. Nyt on ainakin kirkas, ensimmäinen nätti kirkas ilta, eikä tuule yhtään, että tämä voi tästä vielä kylmentyäkin. Ja ylihuomiseksi on luvattu hellettä. Sen takia mä tänään halusin mahdollisimman pitkälle pois tuolta. Ei tarvii helteessä kulkea. Mutta en mä nyt kerinnyt kuitenkaan, kun ehkä parin kilometrin päähän tuosta alimmaisesta Porijärvestä. Olin tässä siinä varttiivalla 8 ja rupesi tuntua siltä, että päivä on täys. Ja lisäksi kun sattui edes jonkunlainen teltan kokoinen paikka löytymään, niin sai kelvata. Sitten ei muuta kuin Höyhen saarille. Huomenta. Viides kokonainen päivä on nyt lähdössä käyntiin. Yöllä oli kylmimmillään +1, kun mä kävin pikkuasioilla. Ja aamu on ollut aika kolee kanssa. Tuuli osuu tähän
tähän paikkaan nyt aika lailla. Illalla ihan tyyntä. Nyt sitten suunta Semekurttaa kohti. Parin tunnin päästä mä olisin varmaan tuossa Uutuajoella ja sitten näkee pääseekö siitä ylitte ja jos niin miten helposti. Ja jos ei, niin sitten pitää kiertää koko Tuulijärvi ja tulee yksi ylimääräinen päivä. Mutta se ei sotke mun aikatauluun, mulla on eväät siihen kyllä. Piti silmälasit putsata tossa, kun ne kastui alkupäivinä niin pahasti ja heille oli eka aurinkoinen päivä ja mä kävelin koko päivän vastavaloon, niin huomasin, että välillä tuli kompuroitua, kun ei nähnyt eteensä kunnolla. Sitten on siitä selvitty ylitte. Olikin aika jänskät paikat. Hirveän isoja kiviä vedessä ja niiden välissä sitten ihan riittävän syvää. Ja onneksi tajusin paikan, että siinä on kaksi haaraa, että en heti ensimmäisen ylityksen jälkeen pistänyt housuja jalkaan. Vähän tullu osumaan. No. Näinkin pohjoisesta löytyy näitä ketun pesäkoloja. Ei tossa mitään tuoreita jälkiä ole. Hyttysiä pörrää suuaukolla. Tää on tuo Jankkilasta tuleva polku, mikä menee lounaaseen Tuulijärven sivua. Mitään merkkejä mä en ole tässä nähnyt muuta kuin näitä kiviä on ilmeisesti ladattu päällekkäin siellä täällä polun merkeiksi. Tää just erottuu maastossa.
Alkaa olla taas nukkumaan menoaika. Tuulijärven länsiluoteisrantaa kävelin muutaman kilometrin vielä. Ja kyllä oli taas ihan kortilla nämä tasaiset telttapaikat. Eipä tääkään semmonen oo, mutta vähiten huono. Viistoista vielä plussaa. Sitten ei muuta kuin hyvää yötä taas nukkumatin luo. Reissu on ehtinyt viimeisen täyspitkän päivän aamuun. En muistakaan, että olisin näin kovassa tuulessa purkanut telttaa. Tartti olla vähän tarkkana. Illalla oli lähes tyyntä. Mutta tämähän vie hyttyset. Eilen kun olisi iltapäivällä semmoinen täysin tyyni hetki, niin se toi paitsi hyttyset, niin myös polttiaiset tuli jostain. Onneksi sit rupesi yötä myöten vähän tuulemaan. Pikkuinen kartanlukutauko. Että joko mä poikkean mettään tästä järvenrannasta seuraavan järvenrannalle, joka on Pahtareikäjärvi. Tässä olisi niin hyvä kulkea, kun toi tuuli puhaltaa noi itikat pois ja viilentää. Muuten täällä alkaa olla aika tuskaisen kuuma. No niin, nyt löytyi vihdoinkin tämä oikea polku.
tein pienen kartanlukuvirheen tuolla taas ja lähdin liian aikaiseen järveltä mettään ja siellä sitten meni ja kesti. Varmaan tunti meni hukkaan. Sitten katsoin vielä tosta mäeltä, että tää on se puro, mistä mun piti ottaa se viimeinen vesi, että se on kuivana, mutta onneksi oli tää polku. Tuossa pitäisi nyt kohta tulla sitten puro vähän matkan päässä, niin pääsen vielä syömään. Tässä se puro nyt on. Tulee tuohon lampeen ja se ei tosiaankaan ole kuiva. Seuraava paikka olisi ollut varmaan sitten autolla. Siellä mulla olisi ollut muutama litra vettä, mutta sinne on vielä jokunen kilometri matkaa. Ensin vanhat pois. Kaksikymmentäviisi näyttäisi tämä. Nyt se alkaa tääkin reissu olla sitten paketissa. Petseristä löytyi muutama tosi hieno kohde. Lähinnä noita koskia ja jyrkänteitä. Sitten oli kyllä semmoista mäntymettää mitä on muuallakin yhdistettynä tuohon kivirakkaan. Mikä ei ole ihan mun juttu, mutta silti kannatti tulla. Nyt sitten loppumatkaksi, jota on nyt muutama kilometri tonne parkkiin jäljellä, niin motivoi ajatus, että autoon jäi muistaakseni puoli pussia lakuja. Jospa sen voimalla jaksaisi. Eiköhän se nyt sitten ollut siinä taas. Ensi kertaan.